Monkohan kello on? Ja käyn katsomassa. Se on 7:20. Minulla on 2 tuntia aikaa olla koululla. No, menen syömään ja lähden sitten heti. Onko täällä muita? Ei, valitettavasti. Yes, olen ensimmäinen. Vihdoinkin. Mitä kello edes on? Ei varmaan paljon. 12:50. Mä oon myöhässä. Easy again. Anteeksi, mä oon myöhässä. Miksi olet myöhässä? Mä nukuin pommiin. Saat merkinnän Vilmaan. Niin, omalle paikalle. Haluu mitään merkintää. Hei, kuinka nolo toi on? Ajattele. No ei oo mun vika, että mä nukuin pommiin, koska mulla ei ollut laitettu herätystä, joten älä valita. Ois kokeet. Hyvä kokeestasi. Oh my god, mä sain 9. Kokeet. Ei ihan mun parhaimpia. Ihan Ei hätää, mä siivoan ne. kiitos. Moikka. Tässä sä voit olla eka. Jee. Pelkkä. Mitä sinä siinä teet? Siinä saat jälttää. Jälki-istunto! Hei, voit sä kävellä? En mä voi. Ihan. Mikset? Sen takia kun mä menen ihan eri tietä. Okei. Hei, voit sä kävellä? Voit sä kävellä munkaan? En. Mulla on pieniä bussimatkoja, joita mä tänään teen. Okei. Hei, mä menen autolla. Voiks mä tulla? Voiks mä tulla teidän kyydillä? No et todellakaan. Sun likaiset assut ei tule autoon. Isi, päästä mut sisälle. Ja. Ei sitten. Mä tulla teidän kyydillä kotiin. Totta kai. Okei, mennään.